tässä se nyt on. Puheesta putkaan ja kuten paperista näkyy, niin Kovia on kokenut ja ollut muun muassa ihmisten jaloissa käynyt ja kokenut mitä muitakin seikkailuja putkassa. Ja nyt mä kerron kaiken, mistä tämä story alkoi. Me ollaan aloitettu meidän Viral Vegans-toiminta jo elokuussa ja tietysti, kuten nimemme kertoo, niin ollaan etsitty sitä viraalia tempausta, millä me saadaan eläinten oikeudet suomalaisessa keskustelussa framille ja tietty tavoitteena globaalille keskustelutasolle. Ja miten me saadaan tämä sanoma ulos, mitä me ei lueta sanomalehdistä tai mediasta. Ja tietysti nyt, kuten huomataan, niin tämä on tämän päivän ja viikon kuumimpia puheenaiheita. Ja me halutaan erityisesti nostaa esille kaikissa meidän keskusteluissa eläinten oikeudet. Se on meille fokuksessa. Ja mä haluan myös, että kun te katsotte, niin tämä ei ole mitään viihdettä, vaan tämä on niin kuin vakava asia, vaikka meillä on niin kuin hullu tyyli ja meillä on energiaa ja meillä on niin kuin intohimoa kaikessa meidän toiminnassa, niin aina siinä keskiössä on niin kuin eläinten oikeudet ja se on meidän DNAssa. Ja siksi mä haluan myös korostaa sitä, että tässä ei ole kyse minusta tai meistä kolmesta, vaan tässä on ryhmähenkilöitä, eri taustasta tulevia, eri ikäisiä, eri puolelta Suomea ja kaikki on tervetulleita mukaan toimintaan ja tietty meidän niin kuin, toiminnan ytimessä on just vegaanius. Hei, ja mä haluan niin kuin, sydämestäni kiittää jokaista seuraajaa ja jokaista, kuka on niin kuin, tukenut meitä tässä kampanjassa. Mä oon itse ollut putkassa, en ole pystynyt lukemaan kommentteja. Meidän viestintätiimi ja ihmiset, jotka hoitaa meidän somea, on kertonut, että me ollaan saatu ihan valtavasti positiivista palautetta ja tietty kiitos kaikille mun kavereille, sukulaisille, perheelle tuesta, mitä te olette osoittanut. Ja tämä kertoo siitä, että tämä on yhteiseksi koettu asia, jonka me kaikki koetaan tärkeäksi ja mikä nousee yhä enenevissä määrin niin kuin julkisen keskustelun ytimeen siitä, että mikä on eläinten oikeudet Suomessa ja maailmassa tällä hetkellä. Ja se on selvästi asia, mihin me tarvitaan muutosta ja tämä kaikki huomio, mitä me ollaan saatu, kertoo siitä, että kyse ei ole mistään yhdestä spektaakkeliesityksestä, vaan siitä, että meidän yhteiskunnassa on tapahtumassa murros. Ja tämä on sukupolven vaihdos, mutta ei myöskään sidottu mihinkään ikään, koska tässä on mukana kaikki, tai me ollaan kaikki, haluamme olla eläinten puolella ja me halutaan vaan niin kuin antaa ihmisille se mahdollisuus, että ne löytää ja avaa sydämensä sille, että hei, eläimillekin kuuluu hyvä elämä ja inhimillinen elämä vailla kärsimystä ja vailla kuolemaa. Väkivallattomuus ihan siinä, missä me oltiin väkivallattomia, niin kuin tuossa kun pidettiin puhetta, niin me halutaan ulottaa se koskemaan myös eläimiä. Ja tämä on meidän niin kuin ytimessä ja me halutaan niin kuin vaan rakkaudella vallottaa Suomi ja maailma. Ja rakkaus voittaa kaiken, ainakin omasta mielestäni ja varmasti kaikki allekirjoittavat sen, että rakkaus on vahva voima ja silloin kun me avataan sydämemme, niin mä uskon, että vegaanius on askeleen lähempänä ja eläinten oikeuksien toteutuminen meidän maailmassa vaan niin kuin toteutuu tässä ja nyt. Ja jotenkin se on siistiä, että me yksilöt voidaan olla osa sitä muutosta. Meidän ei tarvitse odottaa sitä, että kaikki ympärillä muuttuu vegaaniksi, vaan me voidaan tänään aloittaa se muutos. Jotenkin tämä kaikki teltta ja kaikki KFC-jonotukset ja puheet vaan viittaa siihen, että mitä me voidaan tehdä ja mitä sä voit tehdä. Että kun me aloitettiin tämä, meitä oli 3 tyyppiä ja nyt meillä on niin kuin tuhansia seuraajia ja me ollaan muutettu suomalaista keskustelukulttuuria ja herätetty esille, että tämä on sellainen asia, mihin meidän tulee puuttua. Ja me tullaan tietysti keskustelemaan tästä ihan niin kuin lainsäädännönkin tasolla, että lainsäädännössä meidän pitää turvata eläimille oikeudet ja halutaan ehdottomasti eläimille myös perusoikeudet. Kannattaa käydä tsekkaamassa sellaisen, kun Suomen eläinoikeusjuristit tekee ihan loistavaa työtä. Sunnuntaina mä kuulin yhdeltä meidän Viral Vegans-tyypiltä, että on tää KFC avautumassa ja ensimmäinen jonottaja saa niin kuin ilmaiseksi vuoden kanat ja silloin mä tajusin, että okei, tähän tilaisuuteen mun pitää tarttua ja mä päätin, että seuraavana yönä mä lähden jonottamaan. Oli sää mikä sää ja tietysti mua pelotti, mutta mä olin, että okei, mä en voi skippaa, muuten mä kadun tätä koko loppuelämäni, koska tää oli sellainen historiallinen hetki Suomessa ja
mä halusin tarttua siihen ja mä halusin nimenomaisesti just tarttua siihen tämän takia, että mä voisin nostaa eläinten oikeudet esille isosti Suomessa. Ja niin, siitä sitten lähti. Ensimmäinen yö oli superkylmä, oli joku -2 astetta pakkasta ja varpaat oli jäässä. Se oli ihan totta, mitä Hesari haastatteli minua minun teltastani ja tietty mun piti pitää mun identiteetti salassa, koska kaikki, jos se nyt googlettaa Benjamin Pitkänen, niin sieltä löytyy veganismi esimerkkinä. Ja niinpä mä sitten elelin vähän omaa elämää ja sitten mietin, että apua, että mitä jos ne kysyy mun nimeä, niin mitä mä vastaan ja panikoin, että pitää ottaa jotenkin niin kuin iisisti, että tää ei paljastu tai mene pilalle. Ja mun päivät siitä maanantaista torstaihin oli sitä lähinnä, että okei, teltassa nukuttiin. Sitten oli pakko olla jossain, missä oli läppärille, missä pystyi tekemään töitä. Eli niin kuin koko ajan tehtiin kovasti töitä porukalla. Tässä ei ole siis vaan minä, vaan tässä on upea jengi mukana, minkäkaan me ollaan kaikki laitettu pystyyn. Ja mä aloitan puheeni ja tässähän se on tää puhe, mistä mä puhun. Ja tääkin on kokenut kovia tää puhe, kuten näkyy, niin täällä on niin kuin varmaan joidenkin vartijoiden jalanjäljet painautuneet, että tämä puhe tulee kyllä niin kuin säilymään tai tulee päätymään historian kirjoihin, että tästä se kaikki lähti. Ja kiitos niin kuin shout out isoveljelleni Toomakselle, että teki banger-puheen, että niin kuin ehkä näette, niin siinä oli niin kuin aikamoinen hurmostila, että ei sitä olisi niin kuin voinut improa, että siksi tämä oli super, että sain puhua tästä. Ja siitä sitten lähti ja enhän mä päässyt niin kuin hirveän pitkälle ennen kuin, sieltä vartijat nappas kiinni. Ja vartijat sanoivat, että no mennään nyt tonne ulos, jatketaan siellä. Ja sen sijaan, että meidät oltaisiin viety ulos ja oltaisiin saatu jatkaa siellä, niin meidät vietiin heti niin kuin sivuun ja meidät otettiin kiinni. Eli käytännössä oltiin siellä, istuttiin maassa ja tietysti täysin rauhallisesti kaikissa vaiheissa, ei olla mitään niin kuin täysin väkivallatonta toimintaa. Ja siellä me sitten odotellaan ja sitten vähän ajan päästä niin kun me jatketaan matkaa sinne jonnekin tutkintatilaan, Itiksen tutkintatilaan. Siinä menee joku 5 minuuttia ihan eri puolella kauppakeskusta. Ja siellä odotellaan ja sitten poliisit tulevat ja päättävät sitten viedä meidät kaikki 3 Pasilaan putkaan. Ja joskus tää on ehkä nyt 12.30 about, kun tää tapahtuu. Ja sitten niin, kaikille meille ensimmäiset niin kuin putkareissut. Ja niin, tässä vaiheessa tietty hyvä sanoa, että en kadu mitään missään vaiheessa. Että se fiilis, että sai olla siellä putkassa, niin oli jotenkin super niin kuin rauhallinen ja koko se matka jotenkin, mitä niin kuin itkin ilon kyyneliä, että okei, tämä on niin tärkeä asia, mitä mä teen, että on niin kuin todellakin worth it, tai jotenkin kaikki se kylmässä kökkiminen ja niin kuin 4 tunnin, 3 tunnin yöunet joka yö ja niin kuin kaikki kouluhommat tietysti niin kuin stop ja pelkästään tämän tekemistä ja puhumista ja soittelua ja muuta. Niin se sitten huipentui siihen, että olemme Pasilan putkassa ja siellä jonnekin kello 8 asti ja sitten onneksi päästiin pois, mutta niin kuin ehkä tässäkin tarinan story on se, että sillä nyt ei ole mitään väliä, että me oltiin putkassa, että on niin kuin todella pieni jotenkin niin kuin epämiellyttävä ehkä tai vapauden riisto siihen verrattuna, mitä niin kuin eläimet kokee joka päivä. Ja jotenkin tämä poliisin ja niin kuin vartijoiden käyttämä niin kuin voima meihin oli täysin ylimitoitettua ja tätä me selvitetään meidän juristien kanssa, mutta sittenkin kun tätä tullaan puimaan mediassa tulevina viikkoina ja kuukausina ja tästä tulee kenties joku oikeustapaus, että näin ei voida oikeusvaltiossa toimia, niin se mihin me halutaan kiinnittää kaikki keskustelu on tietysti eläinten oikeudet. Niin kuin vielä tässä vaiheessa mä haluan kiittää joka ikistä niin kuin henkilökohtaisesti ja aivan niin kuin ihanaa, että te olette tullut keskustelemaan kadulla ja tullut ottaa kuvia ja tämä on niin kuin inspiroinut teitä ja tästä on kyse tai rakkauden voimasta ja jotenkin, että niin me voidaan lopettaa tämä, tai tämä on vain meistä kiinni, että eläinten vapautuminen ja eläinten oikeuksien
tosiasiallinen toteutuminen on niin lähellä, kun me avataan sydämme ja kun me sitten myös lopetetaan se niin kuin eläinten kaltoinkohtelu ja tappaminen meidän ravinnoksi tai niin kuin ylipäätään huviksi tai niin kuin kosmetiikassa tai niin kuin, tiedättekö, lääketieteessä, että me voidaan täysin siirtyä kaikesta eläinperäisten tuotteiden kuluttamisesta ja eläinten hyväksikäytössä kaikissa sen muodoissa ja lopettaa tämä lajisorto. Ja jotenkin ehkä tämä niin kuin kantava teema on tämä lajisorto kaikessa tässä, että mä en halua liikaa puhua, että ihmiset vaan ajattelee, että sä oot vaan niin kuin vegaani, että onko kyse vaan nyt ruuasta, vaan mulle myös tärkeää on ehdottomasti, että me ei vaikka pukeuduta nahkaan ja me ei testata eläimillä niin kuin asioita ja myös pidetään muuten eläimistä huolta kaikissa niin kuin muodoissa ja tämä on niin kuin tärkeä viesti, mitä mä haluan välittää kaikille. Ja jos sä et ole vielä vegaani, niin ei hätää. Mä oon vasta ollut 5 vuotta vegaani ja suurin osa meistä niin kuin tekee sen hypyn jossain vaiheesta, oli se sitten niin kuin ihan täysin lihansyönnistä vegaaniuteen tai tietysti kasvissyönnistä vegaaniuteen, niin jotenkin tämä voi olla se päivä. Ja vähintään mitä mä niin kuin suosittelen kaikille, että kattokaa esimerkiksi sellaiset dokkarit YouTubesta kuin Earthlings, se on ainakin täysin ilmainen ja sitten Dominion pitäisi olla myös täysin ilmainen ja eläintehtaat.fi, sieltä löytyy niin kuin suomalaisista eläintehtaista materiaalia ja niin, ottakaa asiasta selvää. Ja mun mielestä Gandhi on tiivistänyt tämän hyvin, että be the change you want to see in the world. Tää ei tule tässä. Me tullaan jatkaa tätä työtä niin pitkään, että Suomi on vegaaninen. Tämä on meidän missio. Ja tietysti ei Suomi riitä meille. Me halutaan maailman vegaaniseksi. Ja tietysti tähän me tarvitaan kaikkia teitä. Ja niin kuin siistiä, että te olette ollut niin innoissaan. Ja me halutaan tietysti toi into niin kuin tähän meidän liikkeeseen mukaan. Että menkää viralvegans.fi-sivustolle ja katsokaa, ottakaa somet haltuun ja sieltä voi niin kuin liittyä aktivismiin mukaan. Me halutaan todellakin mukaan kaikki halukkaat, ketkä haluaa edistää eläinten oikeuksia ja veganismia Suomessa. Ja tietysti paras tapa aloittaa se on, että aloittaa tänään sen vegaanisen elämän, jos et ole vielä sitä tehnyt. Se, että sä oot vegaani ja se, että sä voit niin kuin, tiedätkö, omalla toiminnallasi normalisoida vegaaniutta. Sä voit mennä kylään, sä voit mennä sun mummolle, sä voit mennä minne vaan ja sanoa, että hei mä oon vegaani, tää on ihan super upeeta ja siinä ei ole mitään hävettävää. Eläinten oikeuksien puolustaminen on cool ja se on cool, se on ollut aina cool ja me tehdään siitä coolia ja me ollaan tehty siitä coolia ja me tullaan tekemään siitä yhä enemmän coolia ja tietysti siinä on niin kuin se karu puoli, mutta mä uskon, että me normalisoimalla tämän me tullaan tekemään iso muutos, koska veganismi on syntymästään lähtien ollut rakkaudesta, myötätunnosta lähtöisin oleva liike ja ollaan me ääni niiden eläinten hätähuutojen puolesta, jotka ei niin kuin kantaudu meidän marketteihin, ravintoloihin, vaatehyllyille ja tehdään tämä muutos tässä ja nyt.